missä asuntolassa. Mä en halua asumissa laitoksessa. Haluan asua kalliossa, bombisuojassa rauhassa. Me ollaan yksi Suomen parhaimpia ja tullaan aidalle. Kalle, mä en jaksa, kun toi koko ajan kattoo mua niin saatana vihaisesti. Mä en pysty soittamaan. Älä kari katossani. Niin. Koko ajan vittu mulkoilee mua. Jalkahoitaja, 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 vittu! Kiitti vaan, kun sä pelasit vittu mun päivän taas. Saatana paskaaivo! Punkkimuskaa, punkkimuskaa, täyttä roskaa. Täyttä roskaa. Kattokaa, Pertti Kodikan nimipäät, Red Lounge Records. Kundit, tässä se eka on. Hei hei Suomi! Hei hei Suomi Raula! Nyt pitää riohon oikein kuunnella. Selvä, mennään. Tässä pärissä lukee perkele! Girls, thank you.